olen käynyt aikaisemmin semmoisen valmentavan johtajuuden koulutuksen ja ajattelin, että tämä olisi hyvä jatko-osa sille. Ja sitten rukoilin asian puolesta ja asiat järjestyi niin, että pääsin tähän koulutukseen mukaan. Siinäpä se. Mulle töissä sanottiin, että on tällainen koulutus tulossa ja kysyttiin, että haluaisinko lähteä mukaan. Ja mielenkiinto heräsi, kun en ole aikaisemmin missään johtamiskoulutuksessa ollut ja lähdin mukaan. Mulle vaan tuli semmoinen olo, että hei, tämä voisi olla nyt tosi hyvä paikka mulle. Jotenkin just siihen hetkeen, missä minä olin niin kuin astua johonkin seuraavaan uuteen vaiheeseen tai uuteen vastuuseen elämässä ja oppia lisää just niin kuin johtajuudesta ja kaikesta siihen liittyvästä. Taustaltani, kun on ekonomi, niin katselin sitten vähän, että no joo, on ihan mielenkiintoisia ja tuoreita aiheita, tasapainoinen kokonaisuus, että lähetänpä sinne hakemuksen. Minä olen oppinut vaikka ja mitä. Tämä koulutus on tosi laaja-alainen ja myös yllättävän syväluotaava, että paljon on puhuttu myös siitä vaikka, että se oma identiteetti, miten sen kuuluisi olla Kristuksessa ja miten se vaikuttaa siihen johtajuuteen. Se on esimerkiksi yksi semmoinen niin kuin iso asia, mitä olen oppinut. No, täytyy sanoa, että olen jo tähän mennessä oppinut tosi paljon. Tosi paljon lisää itsestä lähinnä. Ja saanut paljon hyviä aiheita pohdittavaksi. Ja oikeastaan olen oppinut paljon lisää rukouksen merkityksestä. Ja sitten on opittu uusi tapa tutkia Raamattua, Raamatun tekstiä, tämmöinen Raamattureflektio. Se on ollut tosi antoisia. Hauskinta on aina nähdä, tavata kivoja ihmisiä ja myös lähijaksojen välillä jakaa Google Classroomissa niin kuin näitä vastauksia tehtäviin kivojen ihmisten kanssa. Tämä on monen eri ikäisiä ihmisiä eri taustoista. Ja sinä olet oppinut toimimaan eri kokoisissa ryhmissä näiden ihmisten kanssa. Siellä on paljon tämmöisiä mielenkiintoisia eri näkökulmia niin käytännöstä kuin teoriasta liittyen kristinuskoon ja ihan yleiseen teoriaan, akateemiseen teoriaan tältä alueelta johtamisesta. Mä olen oppinut tosi paljon paremmin hahmottaa mun vahvuuksia ja heikkouksia johtamisessa. Lisäksi myös itsensä johtamisen taitoja. Koen, että olen myös päässyt kehittymään omissa kommunikaatiotaidoissa. Kannattaa ehdottomasti lähteä, jos mietityttää. Miehän siis tulen tosiaan Muoniosta asti. Tänäänkin tulin yöjunalla ja voin kertoa, että kannattaa, vaikka uni jää vähän vähille ja vaikka matka on pitkä. Siis ehdottomasti kannattaa. Tämä on niin hyvä juttu. Täällä on niin kivaa, niin mukavia ihmisiä, niin laadukasta opetusta, niin laaja-alasta, ammattimaista ja terapeutista ja kaikkea. Siis ehdottomasti. Tule! Mun tekisi mieli antaa pieni varoituksen sana, että tässä koulutuksessa voi löytää itsensä ja itsensä löytäminen ei välttämättä aina ihan joka hetki ole kauhean kivaa ja mukavaa. Mutta oikeasti mä kannustan kyllä lähtemään tähän, koska lopulta se on todella antoisaa se, että oppii itseään paremmin tuntemaan ja löytää itseään. Mä itse en ole mikään johtaja niin kuin siinä mielessä, että en ole työelämässä johtamistehtävissä, enkä ole pyrkimässä. Enkä myöskään vapaa-ajalla toimi johtajuustehtävissä, joten haluaisin sanoa erityisesti niille, joilla on vastaava tilanne, että mukaan vaan täällä tällainen taviskin saa hyvää varustusta työelämää ja muutakin elämää varten.